Moi, mä oon Joni Holopainen ja mä oon harrastanut tätä lajia 10 vuotta ja en pystyisi vaihtamaan tätä lajia enää mihinkään. Tää on mun sydämessä. Se riippuu vähän kisasta, että joissain kisoissa pitää saada suurin kala ja joissain paljon kaloja ja joissain taas tiettyä kalaa. Että vähän riippuu. Joo, että kuhaan mä tykkään kalasta näillä jigeillä, kun se on silleen, siihen tarvii kärsivällisyyttä paljon, kun pohjaa annetaan mennä se uistimeen ja sitten nyvitään sitä. Ja just kun se on nousemassa ylöspäin, niin kuhaa tärppää siihen. Se on silleen aika jännä kala, kun se ei silleen vedä niin paljon kuin joku hauki, mutta tosi haastava saada ylös silti. No, tavoitteena olisi päästä tuonne olympialaisiin 2014 vuonna. Tai eihän ne kisat ole aina niin tärkeitä, mutta kun tuo itse harrastus on niin tosi hyvä. Ja unelma olisi päästä tuonne Lappiin pilkkimään, kun siellä sieluleppä oikeesti. Siellä on tosi rauhallista ja hyviä kaloja on ja koiran kanssa pääsis vähän leikkimään sinne. Se on vaan niin pilkkiminen. Nää on mun elämä.